positiivisesti yllättänyt se, että mihinkä kaikkeen tämä koulutus valmistaa. Eli mekin tullaan saamaan kaksoispätevyys sekä sairaanhoitajana että terveydenhoitajana. Mun nimi on Milla ja mä olen kotoisin Alavudelta Etelä-Pohjanmaalta. Ja mä opiskelen täällä VAMKissa terveydenhoitajaksi ja mä olen nyt toisen vuoden terveydenhoitaja-opiskelija. Aikaisemmin opiskellut liikunta-alaa ja nyt sitten halusin vähän jotain uutta. Mun nimi on Kerttu, opiskelen terveydenhoitajaksi ja mä oon kotoisin Lapualta. No, sote-alan koulutuksista terveydenhoitaja kiinnosti mua eniten sen monipuolisuuden takia, että mä olin kiinnostunut sairaanhoitaja-opinnoista, mutta sitten mä halusin jotain vähän enemmän, niin terveydenhoitaja-opinnoissa saa pätevyyden molempiin, niin tuli sitten nappivalinta. No, mua on ehkä kaikista eniten kiinnostanut aina sellainen ihmisten auttaminen ja vielä siitä näkökulmasta, että pääsee työskentelemään terveyden ja hyvinvoinnin parissa. Tässä sitten yhdistyy se terveyden edistäminen ja hyvinvoinnissa tukeminen ja ihmisten auttaminen. Mä oon tykännyt Vaasasta hirveästi kaupunkina. Tää on sopivan pieni, mutta samalla iso kokonen. Ja sitten mulle tärkeä itselle on noi liikuntajutut, niin täältä löytyy myös erilaisia harrastusmahdollisuuksia ja luonto on lähellä ja mikä sen parempaa, kun voi tuolla merenrannassa viettää aikaa. Ensimmäiset 3 vuotta on opiskeltu niin kuin sairaanhoitajan perusopinnot ja sitten nyt 4. vuonna meillä on kaikki terveydenhoitaja-opinnot. Äitiys- ja lastenneuvolasta, koulu- ja opiskeluterveydenhuollosta, työterveydestä ja muutenkin niin kuin terveydenhoitajan näkökulmasta. Meidän ryhmässä terveydenhoitajina on kyllä tosi hyvä yhteishenki ja semmoinen yhteenkuuluvuuden tunne. No, mulla itsellä olisi haaveena työskennellä odottavien äitien ja lasten parissa. Mä suosittelen lämpimästi lähtemään opiskelemaan terveydenhoitajaksi. Tämä on ollut itselle tosi upea vaihe elämässä. Täällä saa hyvää opetusta, mahtavan opiskeluympäristön ja myös kielitaito kehittyy.